Juu haluaa käyttää kaupunkia kehitysalustana ja innovaatiotoiminnassa ja erityisen paljon meidän kampustiedepuisto, joka on kärkihanke ja mahdottoman hienosti kaupunkirakenteessa kaupungin keskustan tuntumassa sijaitseva alue. Siihen asetamme kovia odotuksia. Meillä on nyt alueesta valmistunut kaupunkimalli, jota avaamme häkätön tapahtumassa suurten innovaatioiden ja kehitysideoiden alustaksi. Meillä on ennen kaikkea uteliaisuutta, mutta myöskin paljon odotuksia tämän tapahtuman osalta. Erityisesti odotamme toiminnallisuuteen ja palveluihin liittyviä uudenlaisia innovaatioita ja sitä kautta toivomme, että saadaan näistä kehityspotentiaalia käytettäväksi myös monilla muilla alueilla Euroopassa ja kansainvälisesti.